To trials and storms when you feel great. Lift your head to the sky and don't delay. In the silent night when doubts are laid, pray, pray, pray. Whisper hope inside when you start to pray. I said pray, pray, pray. He is listening. Pray, pray, pray. He will answer. Pray, pray, pray. He is listening. Pray, pray, pray. I said pray, pray, pray. He is listening. Pray, pray, pray. He will answer. Pray, pray, pray. Pray in Jesus' name. Pianossa meillä on Suomen oma Mikko Rintanen. Let your focus down, raise your voice up high. From the mountains high, shall we hold the light? Let rock and roll be heard. Jesus loves rock and roll. Drums beat rhythm, so divine. Boogie woogie and keys are so fine. For Lord's the light so bright. Jesus loves rock and roll. Mutta Jeesus haluaa antaa meille rauhan ja tämä kaveri, joka rukoili mun selän takana 16 vuotta, hänestä tuli sellainen ystävä, johonka kanssa mä pystyin puhumaan. Mä uskalsin puhua tästä pimeydestä, kaikista näistä salaisuuksista, mitä oli mun sisällä. Ja hänestä tuli sellainen kaveri, mihin luotin. Me kaikki tarvitaan se yksi kaveri, mihin luottaa. Ja silloin kun tultiin siltä kiertueelta ja silmät oli keltaiset, niin mua pelotti niin paljon, että mä en uskaltanut mennä lääkäriin. Mutta kaveri sai mut mukaan yhteen kirkkoon, missä mä sain antaa elämäni Jeesukselle. Olin tehnyt väärin ja mua kaadettiin. Olin tehnyt väärin ja mua kaadettiin. Tulit avukseni, kun olin polvillani. Tunsin vaan, kun he laskivat käden mun päälle ja he alkoivat rukoilemaan. Mä tunsin sellainen Jumalan rakkauden, mikä en ole ikinä ennen tuntenut. Se on sellainen rakkaus, mitä mä en ollut ennen kokenut. Ja se tuntui niin hyvällä, että aloin itkemään. Se ei ollut hyvä mun imagolle tai egolle istua kirkossa itkemässä. Mun mä mietin, että kun mä katsoin näitä ihmisiä, että
mitä tahansa huumeita nämä käyttää, mä haluan samaa kamaa. Mutta niillä oli henkilökohtainen suhde Jeesukseen ja he rukoilivat siellä, että Jeesus vapauttaisi mut alkoholista ja huumeista. Ajettiin sieltä pois ja menin kotiin. Tämä oli 3. tammikuuta 2007. Sen illan jälkeen mä en ole juonut tippaakaan viinaa tai tarvinnut ottaa huumeita. Koska se, joka poika tekee vapaaksi, on todellakin vapaa. The one the Son sets free, he is free, free indeed. The one the Son sets free, he is free, free indeed. Valehteliko ne lääkärit, kun ne sanoi, että mä teen kuolemaa? Ei varmasti. Miksi mä sitten istun täällä Kouvolassa tänä päivänä? Meillä on kaikki valtias Jumala. Ja sinä sanot tämän sairaanhoitajana. Kyllä. Annetaan hänelle aplodit. Kiitos. Se on niin hyvä, että löytyy alan ammattilaisia, niin voitte turvautua hänen totuuteen, mitä hän tietää ammatista. Olin kuolinvuoteellani ja en ollut enää mikään kovis. Olin erittäin pieni ja mua pelotti. Mä heräsin 2 keskellä yötä ja tässä pimeässä sairaalahuoneessa mä näen kirkkaan valon. Tämän valon keskellä mä näen miehen hahmon ja mä kuulen tämän saman äänen vielä kerran. Kun sä nouset tästä sängystä, mene kertomaan kaikille minusta ja sinun elämästä. Varoita lapsia ja nuoria kaikista vaaroista ja auta heitä, joilla on samanlaisia ongelmia, mitä sinulla on ollut. Se valo lähti pois ja mun pelko lähti pois. Mä itkin, mä nauroin, mä painoin nappia, että tuli sairaanhoitaja. Mä halusin kertoa, että Jeesus on käynyt siellä ja että pian lähden kotiin. Ja ei hän sairaanhoitaja uskonut siihen, kun mä keskellä yötä rupesin siellä herjäämään. Seuraavana aamuna ne tuli ottamaan, mitä ne teki joka päivä, ne tuli laboratoriosta ottaa verikokeet ja sitten hetken päästä tulivat ottaa lisää. Ja lääkärit seisi siellä käytävällä raapimassa päätä ja labrassa tultiin vielä 3. kerta ottamaan verikokeita. Vaikka kuinka mä yritin selittää heille, että Jeesus kävi täällä yöllä, niin he ei oikein pystynyt uskomaan minua. Mutta kun labrakokeet, joka koetulos, joka tuli labralta, oli paremmat ja paremmat ja paremmat. Mun munuaiset oli lähtenyt toimimaan ja kaikki arvot, jotka oli liian korkeat, laski ja ne, jotka oli liian matalat, ne nousi. Mutta miksi Jumala on ollut niin hyvä minulle? Sitä mä en tiedä. Mä en ansaitse elää. Mä en ansaitse sitä, että mulla on perhe tallessa ja elän tätä elämää, mitä mä elän tänä päivänä. Se on vain Jumalan armo. Ja jos Jumala pystyy tekemään tämän minun elämässä, hän pystyy tekemään sen kenen tahansa elämässä. Kun hän sanoi, että mene kertomaan kaikille minusta ja sinun elämästä. Mä otin
sanat vakavana ja mä oon tehnyt tätä täyspäiväisesti nyt 17 vuotta. Ei se ollut helppoa, mutta parhaat vuodet mun elämästä, kun on saanut puhua toivoa ja elämää ihmisille, ikuista elämää. Kyllä se pistää pysähtymään, kun kysyy, että missä tulet viettämään ikuisuuden. Amazing grace, how sweet the sound, the saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind.